Poliisin tietoon tulleiden ja tuomioistuimissa käsiteltyjen lasten seksuaalisten hyväksikäyttöepäilyjen määrä on jatkuvasti kasvanut. Suomalaisten tutkimusten mukaan itse lasten hyväksikäyttö ei kuitenkaan ole lisääntynyt. Kertovatko kohonneet ilmoitusmäärät ylireagoinnista vai aidosta huolesta? Me nähtiin iskää tosi harvoin. Alle 15-vuotiaiden hyväksikäyttöilmoitusten määrä on kohonnut vuosien myötä tasaiseen tahtiin. Vuosittain tilastoiduista ilmoituksista noin 1/5 ei todeta tapahtuneen rikosta. Lukuun mahtuu sekä täysin tahallaan tekaistuja ilmoituksia että aitoja epäilyjä, jotka vain myöhemmin osoittautuvat aiheettomiksi. Puhtaasti perättömiä ja aiheettomia ilmoituksia tulee vähän. Ylipäätään lasten seksuaalisiin hyväksikäyttöjuttuihin liittyvät ongelmat liittyy ennen kaikkea näytön saamiseen. Ja pienten lasten kohdalla niin lasten oma kertomus on usein heikko. Välttämättä lapsi ei tiedä itsekään, onko hän joutunut hyväksikäytön kohteeksi vai ei. Mitä sitten tapahtui? No, ne tuli yhtenä sunnuntaipäivänä isältään kotiin. Voitko kertoa kaiken, mitä muistat siitä lauantai-illasta? Me käytiin saunassa. Epäily kaatuu poliisin pöydällä useimmiten näytön puutteeseen. Aikuiset kuitenkin ilmoittavat epäilyistään selvästi aiempaa herkemmin. Suuri syy siihen on se, että tiedostetaan tätä ongelmaa paljon paremmin nykyisin kuin ennen. Yksi ongelma on se, että media mielellään raportoi hyväksikäytöstä, koska se on tunteita herättävä aihe ja se myy. Raportoidaan usein vähän kärjistetysti tai suorastaan vääristäen. Se saattaa tietenkin aiheuttaa paljon huolta ja pelkoa vanhempien joukoissa ja se saattaa sitten puolestaan aiheuttaa sen, että vanhemmat näkee hyväksikäytön merkkejä siinäkin, missä niitä ei ole. Ongelma on se, että jos perättömiä ilmoituksia on, niin ja vaikka se näyttäisi heti alkuvaiheessa, että epäily on hyvin heikko, niin siitä huolimatta se epäilyksen olemassaolo on selvitettävä. No saunassahan me ihan normaalisti käytiin. Mulla oli sininen pyyhe. Oliko sinulla se sininen pyyhe päällä koko ajan? No ei mulla saunassa ollut. Meeri oli koko viikon tosi itkunen ja mä menin katsomaan netistä oireita. Jos hän käy netissä katsomassa asiasta tietoa, niin siellä vasta tietenkin löytyy paljon vääristävää tietoa. Että siellä näitä oirelistoja löytyy, jossa käy ilmi esimerkiksi, että hyväksikäytön tyypillinen seuraus voisi olla se, että lapsi on masentunut, alakuloinen, kiukkuinen, kiukkuilee ruokapöydässä, on uhmakas ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja nämä oireet on niin tavallisia. Ne on hirvittävän ongelmallisia siitä syystä, että on tutkitusti niin, että mikään yksittäinen oireilu ei ole vahva viite hyväksikäytöstä. On siis paljonkin tutkimuksia siitä, että lapset on kiinnostuneita seksuaalisista asioista, ne on kiinnostuneita siitä, miten vauvoja tehdään. Ne saattaa jopa yrittää katsoa, että voiko se tosiaan olla näin, kun lapsia tehdään. Lääkärileikithän on tyypillisiä esimerkkejä tästä, että 5, 6, 7-vuotiaat saattaa tutkia toistensa kehoja, ehkä etenkin tytöt. Mä en halunnut päästää niitä enää sinne. No sit se muija rupesi tarkkailemaan ihan kaikkea. Me ei saatu enää käydä iskellä. No se oli kamalinta, mitä vain voi sanoa. Mulla oli niin vahva epäily. Hyväksikäyttö. Kun hyväksikäyttöepäily kohdistuu perheenjäseneen, on tilanne lapsen kannalta erittäin tukala ja asiantuntijoiden mukaan lapsen johdatteluriski on tällöin suurimmillaan. Huoltajuuskiistoihin liittyvät ilmoitukset lapsen seksuaalisista hyväksikäytöistä on tuttu ilmiö poliisille, mutta nämä on kuitenkin marginaaliryhmä tässä kokonaisuudessa. Mä oon nähnyt lukuisia tapauksia, joissa lapsi pyrkii ikään kuin puolustamaan jompaa kumpaa tai molempia vanhempiaan ja hän pyrkii miellyttämään molempia. Täytyisi korostaa, että tämmöiset todella pitkään jatkuvat huoltoriidat, jossa lapseen vaikutetaan tai lapselta tivataan, mitä toisen luona tapahtuu, niin kyllähän ne on verrattavissa psyykkiseen kaltoinkohteluun. Se on riskiryhmä ja tälle ryhmälle pitäisi ehdottomasti löytää jotain järkevää
hoitoa. Et näissä tapauksissahan vanhemmat saattaa tarvita hoitoa. Ja tietoa ja hyväksikäytöstä, mitä se on, mitä se ei ole ja niin edelleen. Mutta mun käsitys on se, että tämän tyyppistä hoitoa ei kyllä Suomessa ole juuri saatavissa.